kukkonen. On kaunis aurinkoinen päivä. Pipsa ja Jyri ovat huviretkellä. Nallen kupissa on nyt mehua. Kuinka sanotaan? Kiitos paljon, Pipsa. Ole hyvä vain, Nalle. Seuraavana on vuorossa herra Dinosaurus. Kuinkas nyt sanotaan? Ole hyvä vain, herra Dinosaurus. Maistuuko teille kummallekaan pikkuleipä? Meillä ei ole nälkä, joten Pipsa ja Jyri saavat syödä loput pikkuleivät. Kiitos, Nalle. Mikä tuo outo ääni oli? Pipsa, Jyri, tulkaa pian sisälle. Äiti, kuului iso jyrähdys. Ukkonen jyrisi. Kohta tulee vettä kuin saavista kaatamalla. Äkkiä sisälle ennen kuin kastutaan. Hoho, turha huoli. Saadaan vielä odottaa sateen tuloa. Taivas tummenee tummenemistaan. Tulee ukkonen. Pipsa, Jyri, toitteko kaikki lelut puutarhasta? Dinosauru! Hyvä. Herra Dinosaurus on turvassa. Nalle! Nalle jäi puutarhaan! Se kastuu! Ei hätä ole tämän näköinen. Isä hakee Nallen turvaan. Nopeasti sitten. Sade alkaa kohta. Minä olen ukon ilman asiantuntija. Sade ei ala aikoihin. Selvä juttu. Ihan turha pelätä kastumista. Voi sentään. Nalle on litimärkä. Totta tosiaan. Se täytyy kuivata. Voi raukkaa. Kas noin, Nalle. Nyt olet kuiva. Kuka sääli isäpossua? Minä olen myös kastunut. Voi anteeksi, isäpossu. Kuivatan sinutkin. Kas noin, isäpossu. Nyt sinä olet kuiva. Oho. Sade tulee sisälle asti. Lattia kastuu. Voi sentään. Mikä neuvoksi, isäpossu? Turha huoli. Isäpossu keksi laittaa lattialle sangon. Oiva keksintö, isäpossu. Helppo homma. Pian. Hakekaa lisää vesiastioita. Oiva keksintö. Helppo homma. Äiti, ukkonen jyrisee kovaa. Ei syytä huoleen. Turvassa ollaan. Lasketaan salamien ja jyrähdyksien väli. Mitä pitempään lasketaan, sitä kauempana ukkonen on. 1, 2, 3. Päästiin 3. 1, 2, 3, 4, 5. Päästiin 5. Ukkonen on menossa pois. Ukon ilma on ohi. Hurraa! Kaatosateesta on jäänyt puutarhaan monta kuralätäkköä. Pipsa loikkasi oitis kuralätäkköön. Kaikki loikkasivat kuralätäkköön. Ukon ilmat ovat kivoja. Ne jättävät kuralätäköitä. Lits, lats, lats, lits. Thank you.